Tervetuloa jälleen kerran Vyyrin pariin. Maajoukkuetauko on takana päin ja nyt on aika taas kääntää katseet kohti Veikkausliigaa. Mulla on Hongasta nyt Henkka täällä. Tänään käydään vähän Honkaa läpi ja myös mennään tuohon tulevaan Metro-derbyyn, mikä pelataan. Tervetuloa. Kiitos paljon. No niin hei, Hongalla on tällä hetkellä kaudella 10 peliä pelattu. Ihan ok tuloksin. Miltä näyttää tällä hetkellä Hongan peli? No tosi vaihtelevastihan se on mennyt, että tietyllä tapaa hämmentävää on nimenomaan se, että mitä vaikeampi vastus on ollut, niin sitä paremmin Honka on pelannut ja sitten taas niin kuin sarjan häntäpääjengejä vastaan niin on ollut ihan todella vaikeeta. Ja mitä nyt muistelee kauden ensimmäistä ottelua Mikkiin vastaan esimerkiksi himassa, niin ei tarvittu viime kaudella kertaakaan edes pelata noin huonosti, mutta sitten toisaalta on ihan uskomattomia tuloksia nimenomaan vieraskentiltä, että esimerkiksi Kupsi 3-0, niin ihan todella kova suoritus, mutta kovasti vaihtelee se suoritustaso. Mikä siinä sitten on tällä hetkellä? Onko se joku ihan selvä syy, että onko se jotain latautumisongelmia vai lähteekö takkiakin näihin peleihin? Vai mikä siinä on, että ne pelit eivät heikompia vastaan sitten kuvia? No en mä jaksa nyt uskoa kuitenkaan siihen, että olisi mistään asennepuolesta kiinni, että kuitenkin huippuammattilaisista puhutaan Hongan tapauksessa ja äijät on kuitenkin taas valmistautunut kauteen jo ihan niin kuin viime vuoden puolelta saakka, että täytyy sanoa, että niin kuin tosi ammattimaisella meiningillä Vesa Vasara vetää jengiä tällä hetkellä. Sitten tietysti niin kuin alkaa miettiä, että mikä siellä nyt sitten ehkä on ongelmana, niin kuitenkin huomattiin jo viime kaudella, että vaikka pelattiin ensimmäistä kautta Veikkausliigassa, niin kyllähän siellä joukkueet, jos sen ihan heti kauden alussa, niin ainakin niin kuin loppuun myöten niin sanotusti oppi pelaamaan Honkaa vastaan. Et kuitenkin niin kuin vaikka se Hongan pelitapa on todella pitkälle kehittynyt, niin se ehkä on kuitenkin vähän yksipuolinen välillä. Että siinä niin kuin nimenomaan liikaa halutaan pelaa niiden lyhyiden syöttöjen kautta sitä hyökkäystä. Että ei ole välttämättä sitten niin paljon sitä variaatiota siinä. Tosiaan kauteen lähettiin, niin Honkaa pidettiin niin kuin ihan jopa mestaruussuosikkina jollain tapaa. Niin onko tämä kausi nyt mennyt silleen, että ollaan tällä hetkellä menossa junalla kohti sitä korkeinta huippua? Sanotaan näin, että ei, mutta kyllähän tässä kaikki mahdollisuudet on edelleen auki. Että siis tietyllä tapaa mä annan tällä hetkellä aika paljon piiskaa Hongalle, mutta se syy miksi mä annan sitä piiskaa, koska hommat vois mennä niinkin paljon paremmin tällä hetkellä. Et sitten niin kuin toisaalta se, että kun katsoo sarjataulukkoa, niin eihän se kukaan muukaan onnistunut hirveän hyvin. Ilves on ehkä yksi, mikä voi olla tyytyväinen, mutta en mä niin kuin keksi kärkikuusikosta oikein mitään muuta jengiä, joka voisi olla tyytyväinen tällä hetkellä. Se on kärkikuusikko 3 pinnan sisällä. Mm. Niin siellä on kyllä niin kuin latu on nyt, mihin vaan haluaa lähteä. No siellä on niin kuin, että kärkipaikka on Hongalle parikin otteeseen tarjottu, mutta ei se ole näköjään sitten kelvannut. Miten sitten pelaajistosta? Hongallakaan se rosterin leveys ei ole mikään ihan käsittämätön. Niin miten sä itse näet esim. Honkan alakerran keskentä ja hyökkäykseen? Mm. Onko tällä hetkellä riittävä siihen kuitenkin mestaruuteen asti? Siis kyllä niin kuin laadultaan Hongan rosteri on ihan täysin riittävä mestaruuteen asti. Et kuitenkin, että jos nyt aletaan käymään ihan pelipaikoittain läpi, niin esimerkiksi Timmari viime kaudella jo kasvoi todella paljon ihan siitä niin kuin ykkösen kaudesta. Ja nyt 2019 on ottanut vielä isomman stepin kohti ihan niin kuin Veikkausliigan parhaita molareita. Et niin kuin oikeastaan se, että nyt niin kuin voisi sanoa, että Marin ei ainakaan tule tämä kausi kaatumaan. Ja sitten taas jos miettii puolustajistoa, niin oikeastaan topparipaikkahan on melkein ainoa, mihin Hongalle on sitä leveyttä. Mutta sitten taas laitapakit, niin siellä on Sumusalo on toinen laitapakki, Aalto toinen. Mutta nytkin kun Henkka Aalto on sivussa, niin nyt se on vähän silleen, että kuka sinne laitetaan. Et nyt siellä esimerkiksi viime pelissä oli silloin, että Ivanov aloitti oikeana pakkina ja sitten taas Saarinen vaihtoi tokalle puolelle siihen oikeaksi pakiksi. Eli oikeastaan se, että vaikka Ivanov on oikeastaan yksi Hongan parhaita pelaajia, varmaan niin kuin puolustajista yksi Veikkausliigan parhaita, niin ei se ole se oikea pakki hänen paikka. Niin se on vähän harmi, että hän joutui siellä pelaamaan. Joo, no niin kuin se leveyden saaminen varmaan on kaikilla seuroilla vähän ongelma. Mm. Mitä sitten toi hyökkäyksen? Siellä on Borjas tehnyt hemmetisti tehoja. Mm. Niin löytyykö sille vielä paikkaa, jos hätä tulee? Mm. No, jos niinku miettii sitä hyökkäjätilannetta tällä hetkellä, niin siellä on Borjas Martin, joka on onnistunut
aivan loistavasti. Maalien lisäksi hän tekee ihan järjettömän määrän duunia, petaa myös muille paikkoja. Ja sitten siellä on Luis Silva, johon on laitettu hirveät odotukset. Ja hän on nyt niinku niihin odotuksiin nähden ollut aikamoinen pannukakku. Mutta onko se huono vai? No hän on kuitenkin sillä lailla, että tavallaan sit jos miettii sitä niinku hyökkäistön leveyttä, niin siellä on seuraavana nokkimisjärjestyksessä 17-vuotias Martin Salin. Et kaikki kunnia hänelle, niin ei hän kuulu Hongan avauskokoonpanoon vielä tällä hetkellä. Et kuitenkin se, että vaikka Silva ei ole pelannut kauhean hyvin, niin Honka kuitenkin pelaa joukkueena paremmin. Kaikista kuvaavin matsi on oikeastaan toi SJK vieressä, kun me oltiin 1-0 tappiolla. Sitten kun Silva tuli kentälle tunnin kohdalla, niin me voitettiin 2-1. Ja Silva kerkesi käydä vielä yhden avopaikankin siellä missaamassa. Mutta siis joukkue pelaa kyllä paremmin kuin Luis Silva on siellä kärjessä. Ja sit jos oikeastaan niin lähtisi vielä niin ehkä sit sitä niin keskikenttää siinä alapuolella purkamaan, niin pakko sanoa niin Hongan hankinnoista, ettei niin kaikki mene vaan dissaukseksi, niin Hakola on ollut ihan mielettömän hyvä hankinta. Hän on siis niin tosi hyvä pelaaja. Kyllä mä niinku sen tiesin jo ennakkoon, kun hän pelasi VPS tosi hyvin viime kaudella, mutta hän on niinku ihan oikeasti niinku tosi tosi hyvä pelaaja. Ja sitten Kaufman siellä toisella laidalla myös, niin kyllähän hän niinku tuo hirveän paljon luovuutta siihen Hongan peliin. Sitten taas siinä keskellä, niin käytännössä koko kaudenhan on nyt pelannut Hervas ja Dunkku. Ei ole onnistunut ihan niin hyvin. Hervaskin käytännössä parhaimmillaan ihan niinku liigan parhaimpia keskikentän keskustan pelaajia, mutta en mä tiedä, onko se, että kun hän on nyt niinku tullut takaisin jengiin, niin hänhän tuli vasta ihan kauden kynnyksellä, että onko siinä vielä jotain puolikuntoisuutta tai jotain, mutta niinku ei ole keskikentä keskusta, ei ole kyllä niinku ihan vielä täysin mua vakuuttanut. Onko tuossa sitten, jos mennään vielä suoraan siihen pelitapaan, onhan se on ihan kuitenkin kohtuu selvää, että sivuuttiin jo pikkasen tuossa. Ja itse sanoit se, että siellä ei kuitenkaan tarpeeksi erilaisia variaatioita tähän. Niin mitä sä toivoisit siitä Hongalta siihen pelitapaan lisää, että saataisiin myös nämä joukkoja, jotka tuntee Hongan paremmin, niin saataisiin niitä vähän yllätetty? No, kyllä mä niin kuin sanoisin ylipäätään, että tällä hetkellä niin kuin sieltä ehkä puuttuu sellainen niin kuin ratkaisu, että voisi pelaa suoraviivaisemmin. Et viime kaudella esimerkiksi, kun meillä oli Kanchi siellä kärjessä, niin hän niin kuin nimenomaan oli sellainen vahva pelaaja. Hän pystyi sitomaan siihen vastustajia ja sitten pystyi antamaan myös sitä pitempää palloa sinne. Et nyt me niin kuin jauhetaan väkisin sieltä alhaalta. Ja varsinkin kotikentällä tämä on ihan hirveä ongelma, koska siis Tapiolan urheilupuisto on tällä hetkellä huonommassa kunnossa kuin koskaan. Kiitos Espoon kaupunki. Mutta siis niin kuin oikeasti, että täytyisi jotenkin tietyllä tapaa, että kyllä mä ymmärrän, että se on se Hongan pelityyli, että pelataan sitä lyhyttä syöttöä, niin kuin tuossa nyt yhdessä uutisartikkelissakin tuli esille, mutta niin kuin, että kun se kenttä on huonossa kondiksessa, pallo pomppii, KPV vastaakin se maali oikeastaan tuli sen takia, että annettiin riskillä lyhyt syöttö siellä alhaalla ja vastustaja pääsi väliin. Niin tavallaan, että niin karut kuin se kuulostaa, niin Honka ei omalla kotikentällään tällä hetkellä pysty pelaamaan sitä peliä, mitä haluttaisiin pelata. Eli fasiliteetit ei ole kunnossa siihen omalle tekemiselle. Fasiliteetit ei ole kunnossa omalle tekemiselle, että ei haluaisi oikeasti laittaa kentän syyksi mitään. Eikä sitä kokonaan voi laittaakaan, mutta kyllähän se vaan niinku haittaa Hongan peliä tällä hetkellä tosi paljon. Niin, eikä siihen ei niinku mukauduta täysin, vaan edelleen puuretaan sillä omat pelitavat. Ei. Et se on kuitenkin niinku siinä on aika selkeä semmoinen vesku-ideologia. Hyvä esimerkki on niinku edelleen käytetty KPV-matsia. KPVhan niinku, osaa bussittaa todella hyvin. Sitten niinku oikeasti, että kyllä mä väitän, että jos se nyt mitään muuta keksi, niin olisit vaikka vika puoli tuntia heittänyt vaan kukkupalloa sinne, niin kyllä se nyt varmaan joku olisi tullut. Mutta sehän tappaa jotain jalkapalloromantiikkaa. Eihän sitä voi tehdä. Sehän on ihan kielletty. No ei, mutta se oli niinku tuntui vaan, että se oli niinku sellaista päähakkaamista seinään se koko matsi. Nyt on kohta seuraavaksi vielä siirtoikkuna aukeaa. Niin, mitä sä itse haluaisit tuoda tuohon lisää? Jos sulla on vapaat kädet, niin mihin sä haluaisit panostaa nyt tuossa rosterissa? Mä oon valmis vielä Luis Silvalle antaa ton pari peliä aikaa näyttää. Se on aika lyhyt aika, mutta toisaalta hänellä on nyt ollut jo tässä kauden alkuaikaa näyttää, että mihin hän pystyy. Jos ei onnistu, niin sinne kärkeen on kyllä, jos ei niinku sellainen niinku ykköskärki, niin sinne kärkeen on ainakin pakko hankkia leveyttä.
koska Honka kuitenkin pelaa sillä kahden kärjen systeemillä. Okei, siinä systeemissä tietyllä tapaa niin kuin Borjas on tavallaan se kymppi, Silva on ysi, mutta niin kuin tavallaan, että se on se Veskun pelityylis kuitenkin, mikä toimi viime kaudella nimenomaan. Samalla niin kuin tavallaan se, että Borjas oli kymppi viime kaudella, Kanchi oli sitten kädessä. Mutta joku variaatio sinne tarvittaisiin. Ehkä sitten tietyllä tapaa joku laitapakki voisi olla semmoinen, että on siellä tietenkin nuoria kavereita sitten tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin Saku Heiskanen, joka sitten niin kuin laitapakkiin pystyy pelaamaan, mutta sitten toisaalta, että huomioon, että kun oli niitä loukkaantumisia, niin sitten sinne sysätään nyt tällä hetkellä niitä toppareita sinne laitapakin paikalle, niin sehän käytännössä tarkoittaa, että me tarvittaisiin sinne myös korvaavia laitapakkeja. Toppari ja laitapakin pelityyli on kohtuu erilainen. Kyllä. Se on. Ja sitten toisaalta noiden juniorille tuominen aina on riskissä, vaikka sitä haluttaisiin tuoda omiin juniorin totta kai sisään. On se joo, että oikeastaan se, että nyt niin kuin Honga junnuista se tietenkin, joka nyt oli ehkä jo ennen kauttakin odotettavassa, niin se Seidu nimenomaan, sori mä taisin sanoa Seidu sun nimen väärin, saa varmaan piikkiä tästä jälkeenpäin, mutta tosiaan, hän on nyt niin kuin sieltä varmaan tulossa eniten esille, mun mielestä saisi vielä loppukaudesta enemmänkin pelata. No niin, pitäis mennä sitten tuohon tulevaan Metro-derbyyn, mikä pelataan. Ja omissa papereissani mä sanoisin, että Honka lähtee ennakkosuosikin tähän peliin. Mitä mieltä sä oot itse? No jos Honka pelaa samalla lailla kuin mitä Honka on vieraskentillä pelannut tällä kaudella, ja klubi pelaa samalla lailla kuin klubi ylipäätään on pelannut tällä kaudella, niin joo, silloin Honka lähtee suosikkina, mutta toisaalta Honka otteet on vaihdellut niin paljon, että mun on niinku tosi vaikea lähteä edes niinku ennakkoon arvioimaan, mitä tuossa matsissa tulee käymään. Se on niinku pakko sanoa klubin pelistä, että mä katoin ton Rops HJK-matsia, ja mä oon muutenkin ruudusta kattonut ainakin 4 klubin matsia tällä kaudella, niin ei siinä nyt niinku vielä ollut mun mielestä yhtään mikään muuttunut. Et vaikka HJK niinku Ropsi onnistui voittamaankin, niin ei siinä mun mielestä hirveästi mikään muuttunut. Et nythän se näkee, että mitä sitten niinku Koskela on saanut siellä nyt niinku tauon aikana tehtyä, mutta onhan siitä vieläkin todella lyhyt aika, kun hänet on palkattu sinne coachiksi. Eli siinä mielessä mä näin Honka kannattajana on aika optimistinen, että klubi ei vielä niin kuin ihan hirveästi ole saanut peliään kasaan. Ja eikö nämä pelit ole just niitä pelejä, missä Honka yleensä loistaa? Tällä kaudella ainakin tällä kaudella on loistettu, että jos niin kuin tämä loppukesäkuu menee samalla lailla kuin alkukausi, niin ensi keskiviikkona Honka voittaa klubin ja sitten Rops MIF-matseista saadaan yhteensä 1 piste. Jos menee samalla lailla kuin alkukausi, niin tämä tulee olemaan se kohtalo. Ja kärki 6, kun pysyy edelleen 3 pisteen sisällä. No aika lailla näin. Minkälaisella avauskokoonpanolla Honka tulee lähteä tuon matsin? No varmaan aika samanlaisella muuten kuin, että tietenkin nyt, jos en ihan väärässä ole, niin Dunkku on pelikielos. Eli Perovo tulee sinne tilalle. Ja muutenkin, että kyllä mä niin kuin näen, että Luis Silvan niin kuin ihan sen niin kuin pelin struktuurin takia täytyy olla siellä se toinen kärki. Että se on sitten vaan ehkä ihan nähdä, että miltä se pakisto näyttää. Että ite mä näkisin, että Tommi Saarinen sopii ominaisuuksiltaan sinne oikean pakin tontille paremmin kuin Robert Ivanov. Ja toisaalta sitten taas Ivanov on niin hyvä toppari, että hänen pitää topparin pelata. Mä veikkaan, että Henkka Aalto on kuitenkin vielä sivussa. Eli sä uskot, että Honka ei tule tekemään mitään suuria muutoksia tähän, vaan mennään rutiinille? Ei siellä voi tehdä muutoksia, materiaali on niin kapea, ei voi tehdä muutoksia juurikaan. Et oikeastaan ainoa muutos, mitä olisi voinut miettiä, että laitetaan Perovo Dunkutilaan, koska Dunkku on pelikielos, mutta ei tarvitse sitäkään miettiä. Pakkomuutos. Mihin tämä peli ratkee? Mihin sä uskot, että mitkä on kiinni pistää? Se onkin vaikea sanoa, mutta kyllä mä niinku sanoisin, että Hongan täytyy nimenomaan luottaa itteensä hyvin paljon. Et nimenomaan se, että ei saa antaa sitä pallohallintaa klubille. Et Honka pitää kyllä niin kuin lähteä siitä, että lähdetään hallitsemaan sitä peliä ihan samalla tavalla kuin muitakin vaikeita vieraspelejä tällä kaudella Honka on hallinnut. Niin kyllä mä veikkaan, että jos saadaan peli haltuun, niin sieltä saadaan sitten maalipaikat. Ja kyllä mä sanoisin, että jos ne menee enemmän Borjakselle kuin Silvalle ne maalipaikat, niin sitten se voitto tulee.
Mitä sä otat, onko klubilla yhtään pelaaja, mikä pitää ottaa vähän tiukemmin? Näetkö siellä mitään sellaista, no, millä pystyisi tappaa sen toisen puolen pelaa? No kyllähän siellä on tota, riski on semmoinen, mikä pitää ottaa. Ja tota, en tiedä, ainakin omaan silmään, mitä on kattonut klubin pelejä, niin Nikolai Alho on kyllä niin kuin tosi vaarallisesti nimenomaan päässyt keskittelemään. Et mun mielestä aika paljon klubi on niin kuin saanutkin oikeastaan maaleja sellaisista niin kuin keskitys- ja muista palloista. Uskon, että tämä riittää tällä kertaa. Joo. Ei mitään muuta kuin hei, seuraavan kerran nähdään Metro Derbyssä. Tervetuloa sinne haastatteluihin sitten seuraavaksi. Kiitos.